Vieraanamme on tänään Jussi Halla-aho perussuomalaisista. Tervetuloa, Jussi. Kiitos. Me sovimme sinuttelusta tänään. Mennään varsinaisiin kysymyksiin tuossa tuokiossa, mutta Jussi, esittelet tähän alkuun itsesi 3 lauseella. Olen 53-vuotias perussuomalaisten kansanedustaja. Olen aiemmalla poliittisella urallani toiminut kansanedustajien lisäksi Euroopan parlamentissa ja perussuomalaisten puheenjohtajana. Ja tällä hetkellä olen eduskunnan puhemies. Selvä juttu. Otetaan tähän. Oliko siinä 3? Oli oikein mallikkaasti 3 ja napakasti esitelty. Otetaan tähän alkuun lyhyt lämmittelykysymys. Jos olisi tilanne, että et olisikaan pyrkimässä Suomen presidentiksi, mutta sinun olisi mahdollista pyrkiä jonkun toisen maan presidentiksi, mikä tämä maa olisi ja kerrotko myös lyhyet perustelut? Tämä on todella vaikea kysymys. Meillä kaikilla on globaaleja hyviä tavoitteita ja niiden edistäminen on tietenkin helpompaa suuren ja vaikutusvaltaisen maan johtajana. Toisaalta suurissa valtioissa identiteetti on valtavaa ja muutosten tekeminen ja asioiden aikaansaaminen on paljon hitaampaa ja työläämpää. Ehkä omalle luonteelle niin sopisi paremmin pyrkiä jonkun niin pienen maan johtajaksi, että jos nousen riittävän korkeaan rakennukseen, niin näen koko valtakunnan kerralla. Naurusaari voisi olla tällainen. Selvä. Terveiset Naurusaarelle. Jos sinut valitaan Suomen tasavallan seuraavaksi presidentiksi, niin aloitat kautesi erittäin vaativassa maailmanpoliittisessa tilanteessa. Meitä haasteita riittää sekä kestävässä kehityksessä että sitten ulko- ja turvallisuuspolitiikassa. Miten koet, onko jotain presidentin vaalikeskusteluissa, jotain teemoja jäänyt ikään kuin pimentoon niistä teemoista, joita tulevalla presidenttikaudella tulee käsitellä? No se hiukan riippuu siitä, että miten tämä presidenttiinstituutio mielletään. Nykyinen perustuslaki rajaa presidentin tehtäväkentän aika kapeasti ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtamiseen. Ja usein korostetaankin sitä, että presidentillä ei ole kovin laajoja valtaoikeuksia sisäpolitiikassa tai muissa kuin ulko- ja turvallisuuspolitiikan kysymyksissä. Uskon kuitenkin, että niin mielenkiintoisia kuin UTP-kysymykset ovatkin, niin ne eivät yksin riitä selittämään sitä, miksi presidentinvaaleissa äänestysaktiivisuus on perinteisesti niin korkea. Joten kyllä ihmiset näkevät tämän instituution kuitenkin laajempana kuin miten perustuslaki sen määrittelee ja varmasti odottavat, että tasavallan presidentti omissa puheenvuoroissaan nostaa keskusteluun myös muita kuin omalle tontilleen kuuluvia ihmisten kannalta tärkeitä kysymyksiä ja ehkä tarvittaessa toimii jonkinlaisena unihukkarina, niin kuin jotkut ovat sitä kutsuneet, tai ylimpänä kansalaiskeskustelijana, joka sitten vauhdittaa omilla puheenvuoroillaan myös tarpeellisia lainsäädäntöuudistuksia. Haluatko kertoa, että mitä nämä esille nostettavat aiheet voisivat olla ulko- ja turvallisuuspolitiikan ulkopuolelta? No, perinteisenä aikoina tai perinteisesti entisaikoina ulko- ja turvallisuuspolitiikan ja muiden kysymysten rajanveto oli kohtuullisen selkeää, kun maailma oli kaikki ne huonoiden ominaisuuksineenkin melko helposti ennustettava ja vakaa. Mutta nyt rajanveto esimerkiksi sisäisen turvallisuuden ja ulkoisten haasteiden ja uhkien tai ympäristöön liittyvien haasteiden välillä alkaa olla aika veteen piirretty viiva. Asiat ovat verkottuneet ja lomittuneet toisiinsa paljon monimutkaisemmaksi vyyhdiksi kuin aiemmin. Ja tämä tulee varmaan aiheuttamaan aika paljon keskustelua siitä, että mikä on presidentin ja muiden instituutioiden, eli valtioneuvoston ja eduskunnan välinen työnjako, ja onko meidän tätä työnjakoa koskeva lainsäädäntö meidän ajan tasolla, ja vastaako se tämän ajan tarpeisiin. Tämä oli hiukan rönsyilevä johdatus, mutta se, mikä ihmisiä tuntuu aika paljon kiinnostavan tuolla vaalikentillä ulkoisten haasteiden ja
globaalin tilanteen lisäksi on sisäiseen turvallisuuteen liittyvät uhkatekijät, lasten koulunkäyntivaikeudet, asuinalueiden ja koulujen eriytymiskehitys, katujen turvallisuus. Mutta kuten sanottua, nämä kaikki liittyvät myös niihin ulkoisiin haasteisiin, koska kun maailmalla tapahtuu jotain, vaikkapa Lähi-idässä tai Afrikassa, niin se näkyy hyvin lyhyellä viiveellä myös sitten meidän rajoillamme ja meidän sisäisissä oloissamme. Eli uskoisin, että kun tilanne on tämä ja kehitys on tällainen ja maailma muuttuu yhä mutkikkaammaksi, niin se edellyttää entistä tiiviimpää koordinointia vallankäyttäjien välillä tasavallan presidentin ja valtioneuvoston ja ministeriöiden ja eduskunnan välillä. Globaalit asiat vaikuttaa myös rajojen sisällä. Kyllä. Presidentti on myös arvojohtaja. Mikä sinun mielestäsi on Suomen ulkopolitiikan tärkein arvo? Kyllä minä näkisin, että kaiken päätöksenteon keskeinen ohjenuora ja punainen lanka pitää olla suomalaisten hyvinvoinnin ja turvallisuuden puolustaminen. Se ei sulje pois muita altruistisempia globaaleja tavoitteita, mutta ne globaalit tavoitteet eivät saa olla ristiriidassa tämän perusarvon kanssa. Että Suomi on suomalaisten kotimaa ja sen pitää olla suomalaisten turvapaikka tässä pahassa maailmassa. Ihannetapauksissa teemme tältä pohjalta yhteistyötä muiden maiden kanssa, joiden velvoitteet omia kansalaisia kohtaan ovat samanlaiset. Ja haluaisinkin ulkopolitiikan johtajana korostaa sitä, että meidän pitää hyväksyä se, että kaikki eivät maailmassa halua elää kuten me. Kaikki eivät halua järjestää yhteiskuntia samalla tavalla ja samojen arvojen pohjalle kuin me. Ja meidän ei ole syytä lähteä moraalistiseksi supervallaksi tai eristämään sormea ja markkinoimaan omia arvojamme yksittäisissä kysymyksissä sellaisiin paikkoihin, joissa niille ei ole mitään kysyntää. Sen sijaan meidän on syytä tunnistaa ja etsiä yhteisiä tavoitteita. Ja niitä on varmasti löydettävissä esimerkiksi globaalin etelän maiden kanssa. Mutta se, mikä vieraannuttaa globaalin etelän maita länsimaista, on minun uskoakseni juuri sellainen tietynlainen moralistinen ylemmyyden tunne ja oppimestarimainen asenne, jolla länsimaat ja ehkä erityisesti Pohjoismaat ovat tyypillisesti lähestyneet globaalin etelän maita. Pitäisikö ehkä enemmän käydä toisin sanoen keskustelua ikään kuin tunnistaen, tiedostaen niitä toisen puolen, toisen osapuolen omia tarpeita, arvoja ja lähtökohtia? Joo, mä itse aloin ajatella näitä asioita enemmän tämän Afganistanin katastrofaalisesti päättyneen, en tiedä miksi sitä voisi kutsua, rauhanturvaoperaatio, maailmanparannusoperaatio, mikä se nyt sitten olikin, joka päättyi syksyllä 2021 kaoottiseen vetäytymiseen ja tavallaan lähtöpisteeseen palaamiseen ja Talebanin valtaan nousuun. Ja minun käsittääkseni ja ulkopoliittisen instituutin laatiman erinomaisen asiaa koskevan raportinkin pohjalta oma tulkintani oli se, että siellä ei yritettykään näiden vuosikymmenten aikana oikein ymmärtää sitä vastaanottavaa yhteiskuntaa ja sitä arvopohjaa, jolle se yhteiskunta on rakentunut ja miten ihmiset ajattelevat. Ja kuviteltiin, että länsimaiset liberaalin demokratian arvot ovat siirrettävissä paikkaan, jossa niille ei ole tavallaan orgaanista kysyntää lainkaan. Ja sitten kun sitä kulissia pidettiin vuosikymmenten ajan aseellisella voimalla ja aseellisella tuella yllä, niin alettiin uskoa, että se on jotenkin juurtunut sinne. Ja sitten oltiin yllättyneitä, että se luhistuu se korttitalo yhdessä yössä, kun se väkivaltakoneisto vedetään pois, jolla sitä on pönkitetty ja pidetty pystyssä. Eli meidän pitäisi hyväksyä se, että maailma on aika monimuotoinen paikka ja viime kädessä paikalliset ihmiset päättävät sen, millä tavalla siellä eletään ja minkälaisen arvojärjestelmän puitteissa niissäkin eletään. Ja sitten kun me olemme hyväksyneet tämän, meidän ei tarvitse olla samaa mieltä asioista
ja me voimme valitella sitä, että jossakin suhtaudutaan asioihin eri tavalla kuin täällä, mutta tämän asian tunnustaminen on kuitenkin mielestäni ensimmäinen askel siinä, että voidaan rakentaa molemminpuolisen kunnioitukseen perustuvia suhteita, jolloin myös se meidän viestimme ehkä menee paremmin perille. Esimerkiksi tässä Venäjään liittyvässä problematiikassa ja Venäjän muodostamassa uhassa maailmanjärjestyksellä. Minä en usko, että kolmannessa maailmassa ja globaalissa etelässä niinkään nähdään hyvänä sitä, mitä Venäjä tekee, mutta ongelma on se, että siellä suhtaudutaan meihin vähintään yhtä suurella epäpuololla. Ja se johtuu juuri tällaisesta, voisi sanoa, postkolonialistisesta tai kvasikolonialistisesta asenteesta, jolla me olemme usein suhtautuneet näihin maihin. Kiinnostavaa. Mennään kuitenkin arvoista seuraavaksi tunteisiin. Nämä maailman haasteet, mitä tässä vähän sivuttiin, myös aiheuttavat vaikeita tunteita ihmisissä. Esimerkiksi nuoria ihmisiä usein huolettaa ilmastonmuutos, kasvava eriarvoisuus ja toki myös mainitsemasi turvattomuus rajojen sisällä. Voiko tasavallan presidentillä olla roolia kansan tunteiden tulkkina ja ehkä jopa suuntaajana? No kyllä voi, ja oikeastaan tähän juuri viittasin, kun aluksi sanoin, että kansalaiset, vaikka he eivät ehkä osaa sitä aina pukea sanoiksi, mitä he odottavat presidentiltä, niin he todennäköisesti odottavat juuri sitä, että presidentillä on tuntuma siihen, että mistä ihmiset yhteiskunnassa puhuvat ja mistä ihmiset ovat kiinnostuneita ja minkälaiset asiat ihmisiä huolettavat, ja että hän pukee näitä laajasti jaettuja huolia ja murheita ja toiveita sanoiksi ja ikään kuin nostaa niitä keskusteluun, jolloin on myös hyvin todennäköistä, että ne asiat päätyvät päivän poliittiseen päätöksentekoon ja laajempaan yhteiskunnalliseen keskusteluun, jolloin on myös paremmat mahdollisuudet sille, että ne muuttuvat vähitellen lihaksi ja että asioita alkaa tapahtua, jotta niihin huoliin voidaan konkreettisilla keinoilla puuttua ja vastata. Olet pyrkimässä Marsin merkittävään tehtävään. Kysynkin seuraavaksi kokemuksestasi. Millaista kokemusta sinulla on yhteistyöstä ja politiikasta kehittyvien maiden kanssa? Kehittyvien maiden kanssa? No, en ole ehkä ollut sellaisissa tehtävissä, jossa painopiste olisi ollut nimenomaan yhteistyössä kehittyvien maiden kanssa, mutta olen toki tehtävissäni törmännyt myös näihin kysymyksiin, esimerkiksi europarlamentaarikkona aikanaan, ja jossa etenkin siirtolaisuuden hallinta oli omalla valiokuntatontillani, ja sen tiimolta käytiin paljonkin vuoropuhelua Afrikan ja Lähi-idän maiden edustajien kanssa. Ulkoasiain valiokunnan johtajana olen luonnollisesti ollut paljon tekemisissä sekä muualta tulevien parlamenttidelegaatioiden kanssa että tänne sijoitettujen suurlähettiläiden ja muiden edustustojen tai edustajien kanssa. Ja sitten eduskunnan puhemiehen tehtävä itsessään on aika, tai sanotaan, että edustaminen ja kanssakäyminen kollegoiden kanssa eri puolilta maailmaa on aika keskeinen osa tätä omaa työtäni. Niin tässä ehkä ne päällimmäiset. Keskusteltiin tuossa sen verran tästä tilan antamisesta kehittyville maille jo, että mennään seuraavaksi askel eteenpäin ja mennään ihmisoikeuskysymyksiin, eli kysymys ihmisoikeuksista. Miten tasavallan presidenttinä edistäisit ihmisoikeuksien toteutumista? Tarkoittaako tämä maailmalla vai nimenomaan kotimaassa vai? Joo, rajojen ulkopuolella. Joten. No, tämä onkin meille hankalaa, koska meillä on ihmisoikeusnäkökulmasta äärimmäisen pitkälle kehittynyt yhteiskunta. Se ehkä jää meillä itsellämme usein näkemättä, ja jos lukee lehtiä tai kuuntelee poliittisia puheenvuoroja, niin saa helposti sen käsityksen, että kaikki on Suomessa aivan päin helvettiä ja kenenkään oikeudet eivät toteudu. Mutta sitten kun asetetaan tämä meidän nykyinen yhteiskuntamme historialliseen kontekstiin tai globaaliin kontekstiin, vertaan siihen, mitä Suomessa oli 100 vuotta sitten tai mitä suurimmassa osassa maailmaa tapahtuu tällä hetkellä, niin onhan tämä
tietyllä tavalla paratiisin maan päällä, että kaikenlaisilla ihmisillä on luovuttamattomat perusoikeudet ja oikeus elämään ja koskemattomuuteen ja näin edelleen. Ja sen takia meidän on kanssakäymisessä me muun maailman kanssa usein vaikea hyväksyä sitä, että miten valtava se kuilu on, miten kaukana jäljessä suurin osa maailmasta ihmisoikeuksien saralla on. Ja meidän on vaikea hyväksyä kompromisseja, sitä, että maailma ei tule valmiiksi meidän elinaikanamme. Ja me emme ole välttämättä sellainen majakka, jota kohti muu maailma on vääjäämättä kulkemassa. Ja meidän täytyy hyväksyä se, että jossakin olosuhteet eivät vastaa meidän asettamiemme standardia, mutta me voimme silti edistää asteittaista muutosta parempaan suuntaan, esimerkiksi ehdollistamalla kehitysyhteistyötämme, asettamalla vaatimuksia niille maille, jotka ovat meidän kehitysyhteistyökumppaneitamme, pyrkimällä luomaan molemminpuoliseen hyötyyn perustuvia kaupallisia suhteita globaalin etelän maiden kanssa, koska materiaalinen hyvinvointi yleensä generoi myös myönteistä kehitystä ihmisoikeuksien saralla. Lähtisin mieluummin tästä kuin sellaisesta, niin kuin aiemmin sanoin, moralisoivasta asenteesta, jossa on mainita yhden asian tähän liittyen, niin viime kesänä tasavallan presidentti järjesti perinteisen Kultaranta-keskustelun, ja siellä oli yksi, en muista hänen titteliään, mutta Afrikan tutkimukseen erikoistunut yliopistotutkija, ja hän mainitsi, että kun kiinalainen delegaatio menee afrikkalaiseen maahan, niin he jättävät jälkeensä tien tai sairaalan tai jonkun infrastruktuurihankkeen, mutta kun eurooppalainen delegaatio menee Afrikan maahan, niin afrikkalaiset saavat moraalin saarnan. Ja tämä tavallaan ei paranna meidän markkinoimamme tuotteen markkina-arvoa näiden paikallisten ihmisten silmissä. Et uskon, että vaikka se voi kuulostaa kyyniseltä, niin tällaisella pragmaattisella ja kaupallisista näkökulmista lähtevällä suhteiden rakentamisella voidaan saavuttaa myönteistä kehitystä myös ihmisten materiaalisen ja henkisen hyvinvoinnin alueella, ehkä paremmin kuin sellaisella moralisoivalla, ehkä pätemisellä, jota länsimaat joskus harjoittavat globaalissa etelässä. Jos tulkitsin oikein tuosta, niin kuvaat vähän sitä, että meidän ei kannata usuttaa näitä kehittyviä maita ainakaan samalle tasolle näissä ihmisoikeuksissa ja samoihin tulkintoihin kuin mitä me ollaan Suomessa ja Pohjoismaissa, mutta entä sitten YK:n ihmisoikeuksien julistus? Eikö sitä voida pitää aika tällaisena globaalina ihmisoikeuksien riman alarajana? Kyllä sitä varmaan meidän näkökulmasta me voidaan pitää, ja kyllähän me itse itsellemme asetamme standardit nimenomaan globaalin tai YK:n ihmisoikeusjulistuksen pohjalta, mutta se kuilu tässä julistuksessa mainittujen oikeuksien ja globaalin toteutuman välillä on aivan huikea, ja minä pelkään, että koska ne ovat niin kaukana toisistaan, se todellisuus ruohonjuuritasolla monissa globaalin etelän maissa ja tässä julistuksessa, että se alkaa muuttua vähän niin kuin paperiksi. Ihmisoikeusjulistus on jotain, jonka nimi vannotaan ja kaikki vakuuttavat sitä kunnioittavansa ja yhtyvänsä siihen, mutta kaikki näkevät, että maailma ei varsinaisesti ole menossa siihen suuntaan, mitä siinä julistuksessa taataan. Ja voi olla, että jos tavoite asetetaan ja rima asetetaan liian korkealle, niin silloin sitä kohti ei enää todellisuudessa pyritäkään. Ja siksi pitäisi hyväksyä se, että me ponnistamme niin eri tasolta täällä kuin jossain muualla, että yhteisiä standardeja ei välttämättä ole mielekästä eikä tavoitteiden kannalta tarkoituksenmukaista asettaa, vaan pitäisi hyväksyä se, että se tavoitetaso jossain muualla on matalammalla, mutta se olisi kuitenkin edistystä suhteessa siihen tilanteeseen, jossa tällä hetkellä eletään. Siirrytään sitten ilmastokriisiin, joka
tällä hetkellä altistaa yhä useampia ihmisiä yhä useammille kriiseille ja kasvattaa eriarvoisuutta. Millaisena näet Suomen presidentin roolin ilmastopolitiikan johtamisessa ja toteuttamisessa? No, oma näkökulmani on tässä asiassa perussuomalainen näkökulma. Me emme kiistä ilmastotyön tarpeellisuutta millään tavalla, mutta me samalla haluamme korostaa sitä, että kyseessä on globaali haaste, jota ei voida ratkaista paikallisilla toimilla silloin, kun kunnianhimon taso eri maissa on niin erilainen kuin se tänä päivänä on. Vaikka suomalaiset lopettaisivat hengittämisen ja elämisen, niin sillä ei ole vaikutusta globaaliin ilmastoon, mutta sillä helposti on ilmaston kannalta, siis tällaisella liian kireälle asetetulla kansallisella tavoitteella voi olla kielteisiä ja kokonaisvaikutuksia ilmastotyölle, jos ne johtavat hiilivuotoon siihen, että verrattain vastuullisesti ja ympäristöystävällisesti toimiva tuotanto ja teollisuus siirtyy täältä Kiinaan tai Indonesiaan tai jonnekin, missä se kunnianhimon taso on paljon matalampi ja jossa sen saman tuotannon aiheuttavat päästöt ja kokonaisvaikutukset ilmastolle ovat suurempia kuin ne olisivat täällä. Puhdas ympäristö on kaikkien etu, myös suomalaisten etu, ja minä olen iloinen siitä, että Suomi on 90-luvulta lähtien ollut monessa suhteessa edelläkävijä, ja jo ennen ulkoapäin asetettuja vaatimuksia ja tavoitteita meillä on onnistuttu merkittävästi vähentämään päästöjä. Ja tämä on aivan oikea suunta, pitää pyrkiä eroon fossiilisista polttoaineista, ja me olemme menossa oikeaan suuntaan. Mutta tässä on se riski, että ilmastotyöstä tulee sellainen, siitä tulee sellainen kokoelma hyvetekoja. Me kuvittelemme, että kun me täällä vielä pikkuisen nipistämme omista päästöistämme, niin se muuttuu itsessään niin kuin kaikkein tärkeimmäksi asiaksi, että me olemme hyviä ja teemme hyviä asioita täällä. Eikä malteta pitää katsetta siinä suuressa kuvassa ja pohtia niiden omien kansallisten ratkaisujen globaaleja seurannaisvaikutuksia. Selvä. Mennään demokratiaan ilmastosta, eli kansalaisten vapaata ja aktiivista osallistumista yhteiskuntaan pidetään kehityksen ja demokratian edellytyksinä aika laajasti. Voiko Suomi edistää demokratiaa ja kansalaisten osallistumista rajojensa ulkopuolella kumppanimaissaan? Se on hyvä kysymys. Olemme tätä aihetta jo oikeastaan sivunneet tässä aiemmassa keskustelussa ja olen jonkin verran pessimistinen sen suhteen. Sellainen konkreettinen keino, jolla Suomi voi tietysti sitä omaa viestiään viedä ja nostaa näitä oikeusvaltion ja demokratiaan liittyviä kysymyksiä, on se, että meidän pitäisi entistä enemmän ehdollistaa antamaamme kehitysapua sille, että tapahtuu myönteisiä muutoksia myös vastaanottavassa päässä, jotta emme päädy esimerkiksi rahoittamaan korruptoitunutta hallintoa tai ihmisten sortamiseen käytettyjä järjestelmiä. Tämä on varmaan se sellainen suoraviivaisin keino, jolla Suomi voi pyrkiä vaikuttamaan, mutta siinäkin täytyy pitää maltti ja viittaa siihen, mitä aiemmin sanoin, että meidän pitää hyväksyä se, että muu maailma ei muutu meidän kuvaksemme ja me emme voi ehdollistaa kaikkia kanssakäymistä sille, että muut omaksuvat itselleen täysin vieraita arvoja. Mutta perusoikeudet, perusvaikuttamismahdollisuudet, se, että ihmisillä on oikeus äänestää vaaleissa ja vaaleissa on olemassa aitoja vaihtoehtoja ja että vaalitulokset vaikuttavat maassa harjoitettavaan politiikkaan, niin kyllä ne ovat mielestäni sellaisia kohtuullisia vaatimuksia, joita voidaan asettaa yhteistyökumppaneille. Tuossa aluksi keskustelimmekin jo hieman turvallisuustilanteesta Suomen itärajalla. Ja tällä hetkellä esimerkiksi kehittyvien maiden kansalaisia käytetään hybridivaikuttamisen välineenä. Miten presidenttinä tasapainollisesti ihmisoikeuksien turvaamisen ja turvallisuuden välillä?
No kun ihmisoikeuksista ja siirtolaisuudesta puhutaan, niin pitäisi aina pitää mielessä se, että minkälaisessa maailmassa kansainvälistä suojelua koskeva sopimusjärjestelmä on aikanaan luotu ja mikä on sen sopimusjärjestelmän tarkoitus. Sen tarkoitushan ei missään tapauksessa ollut mahdollistaa ihmisten käyttämistä hybridisodankäynnin välineenä, eikä sen tarkoitus myöskään ollut mahdollistaa massamittaista lähinnä taloudellisiin syihin perustuvaa siirtolaisuutta. Tämä on kuitenkin se, mihin sitä nykyään käytetään, ja silloin pitää olla valmiutta myös tulkita uudelleen niitä sopimuksia ja lähteä ajamaan niiden päivittämistä, jotta ne vastaavat tämän ajan haasteisiin. Näen itse tämän itärajan tilanteen sillä tavalla, että nämä ihmiset, joita venäläiset työntävät rajalle tai jotka tulevat Venäjän kautta Suomen rajoille, niin he eivät ole sillä tavalla akuuttia hätää pakenevia ihmisiä, että Suomella olisi minkäänlainen moraalinen velvoite ottaa näitä ihmisiä maahan. Ja tässä on vielä se lisäkomplikaatio, että koska palautusjärjestelmät eivät Suomessa tai Euroopassa toimi kovin hyvin, niin se, että myönnetäänkö tänne tulleelle turvapaikanhakijalle pakolaisstatus tai annetaanko hänelle kansainvälistä suojelua, muuttuu tietyllä tavalla yhdentekeväksi, koska häntä ei kuitenkaan voida poistaa maasta, jolloin jo pelkästään se, että ihminen pääsee siihen prosessiin, takaa hänelle käytännössä pääsyn pysyvästi tähän yhteiskuntaan. Ja kuitenkin näen niin, että ei ole meidän etujemme mukaista, että tänne muuttaa suorassa määrin ihmisiä, joiden kotoutumisen ennuste suomalaiseen yhteiskuntaan on erittäin heikko. Meillä on nyt tällainen selkeä murrosvaihe myös tässä kansainvälisen suojelun kysymyksessä, että meillä on meidän järjestelmämme perustuvat lakeihin ja sopimuksiin, jotka eivät vastaa tämän päivän tarpeisiin, ja lähtisin tasavallan presidenttiä ja kansainvälisillä foorumeilla puhumaan sen puolesta, että näitä sopimuksia pitää päivittää. Jokaisen ihmisen tarina on kuitenkin yksilöllinen. Mistä on mahdollista tietää, etteikö rajan takana odottaisi Suomeen pääsyä myös heitä, jotka ovat hädässä? Ei mistään, mutta lainsäädäntö ei voi perustua yksilötarinoihin eikä siihen, että joku henkilö siellä saattaisikin olla avun tarpeessa. Kaikki lainsäädäntö perustuu tilastollisiin todennäköisyyksiin. Jos ajatellaan vaikkapa ihan perinteistä viisumipolitiikkaa, niin Suomi on asettanut viisumivaatimuksen esimerkiksi kaikille Nigerian kansalaisille, mutta toisaalta kaikki Yhdysvaltain kansalaiset on vapautettu viisumivaatimuksista. No tarkoittaako tämä sitä, että jokainen Suomeen saapuva nigerialainen olisi ongelma, tai että yksikään Yhdysvalloista tuleva ihminen ei olisi ongelma? Ei tietenkään. Tämä perustuu odotuksiin, kokemusten perusteella tehtyihin ennusteisiin ja tilastollisiin todennäköisyyksiin. Ja aivan samalla tavalla pitää ajatella myös lainsäädäntöä, että jos tiettyjä kanavia pitkin tulevat ihmiset keskimäärin ja todennäköisesti aiheuttavat ongelmia yhteiskunnalle, niin silloin tämän kaltaista maahanmuuttoa tulee pyrkiä lainsäädännön ja lain tulkinnan keinoin torjumaan, vaikka se johtaa tietysti yksilötasolla joskus epäoikeudenmukaisiin tuloksiin. Nyt meillä on jäljellä yksi kysymys, loppuvastus Jussi Halla-aho. Tässä ollaan sivuttu aika paljon eri aiheita, ihmisoikeuksista, ilmasto ja niin edespäin, mutta jos sinulla olisi mahdollisuus muuttaa yksi asia maailmassa, niin mikä se olisi ja minkä takia? No, jos minulla olisi yksi mahdollisuus jollain taikatempulla muuttaa, niin se, että jokainen lapsi saisi elää lapsuutensa ilman väkivaltaa ja väkivallan uhkaa ja pelkoa kiusatuksi tulemisesta. Eli rauhan viestiin. Tähän on hyvä ehkä lopettaa tämä haastattelu. Kiitos Jussi Halla-aho. Tässä kuulimme Jussi Halla-ahon mietteet kestävästä tulevaisuudesta. Arvoisa katsoja, mitä mieltä sinä olet?
Onko tässä oikeita eväitä kestävään tulevaisuuteen? Keskustelua voi jatkaa sosiaalisen median kanavissa aihetunnisteella Kestävä tulevaisuus. Kiitos seurasta, onnea ehdokkaalle, näkemiin. Ei. Kiitos. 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 Mukavaa talvea teille. Kiitos samoin. Ei. Hei hei.